الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وبعد. Hyvät veljet ja siskot, inshallah tänään puhutaan tärkeästä aiheesta, joka on lahjoittaminen Allahin vuoksi, erityisesti moskeijan rakentamisen, koska islamissa lahjoittaminen ja anteliaisuus ovat erittäin tärkeää. Allah ja hänen profeetansa ovat kehottaneet meitä tukemaan moskeijaa lahjoittamalla. Allah sanoi Koranissa Surat al-Baqarassa niiden vertaus, jotka käyttävät varojaan Allahin tiellä on kuin siemen, joka tuottaa 7 tähkää, ja jokaisessa tähkässä on 100 siementä, koska Allah monikertaistaa palkinnon kenelle hän haluaa. Tämä aja osoittaa siitä, että vaikka antaisimme vähän, Allah voi kasvata sen monikertaiseksi ja antaa meille palkion, joka ylittää antamamme määrän. Hyvät veljet ja siskot, moskeijan tukeminen tuo jatkuvaa palkiota sinulla, jopa kuoleman jälkeenkin. Profeetta sallallahu alaihi wasallam sanoi, joka rakentaa moskeijan, vaikka se olisi vain linnun kotilon kokoinen, Allah rakentaa hänelle talon paratiisissa. Eli jos haluat talon paratiisissa, osallistuu moskeijan ostamisessa. Moskeijan rakentaminen ja siihen lahjoittaminen on yksi parhaista teoista, joita voimme tehdä. Se on teko, joka jatkuu vielä kuoleman jälkeenkin, eli se on sadaqal jariyah. Hyvät veljet ja siskot, moskeija ei ole vain paikka, jossa rukoillaan. Moskeijassa ihmiset saa tietoa, ohjausta ja tukia. Lahjoittamalla moskeijalle tarkoittaa siitä, että olet osallisina neissä kaikissa hyvissä töissä, joita tehdään moskeijassa. Allah on käskenyt meitä lahjoittamaan sekä julkisesti että salaisesti. Kummassakin tapauksessa palkkio on suuri. Ja mitä tahansa antamme Allahin vuoksi, Allah antaa meille sen moninkertaisina takaisin. Meidän täytyy uskoa, että omaisuus ei vähene lahjoittamalla. Kuten profeetta sallallahu alaihi wasallam sanoi, sadaqa ei vähennä varallisuutta. Hyvät muslimit, meidän täytyy miettiä siitä, että meidän oikea omaisuus on se, minkä lahjoitetaan Allahin vuoksi, koska se on ainoa, mikä pysyy sinulla. Mitä jätät sinun jälkeen menee muille. Profeetta sallallahu alaihi wasallam muistutti meitä, olkaa varovainen ja muistakaa siitä, että ihmisen omaisuus on se, mitä hän on antanut etukäteen, ja mitä hän on jätänyt antamatta menee muille. Tämä hadith tarkoittaa
tarkoittaa sitä, että kaikki mitä me olemme antaneet sadaka ja meillä hyödyksi akhiran. Rakat uskon veljet ja siskot, alhamdulillah, kuten tiedätte, Allah on auttanut meitä ostamaan Taqwan moskian Turussa. Alhamdulillah, muslimin määrä kasvaa koko ajan Turussa ja tiedätte varmasti, että Suomessa moskiat eivät saa tukia valtiolta. Ja kaikki muslimit tietävät siitä, että moskian perustaminen on meidän yhteinen velvollisuus. Se on meidän yhteinen velvollisuus ja se on tehtävä, joka kuuluu kaikille muslimeille. Toivotan, että kaikki osallistuu moskian ostamisessa, inshallah. Inshallah, Allah antaa sama ajr kaikille. Toivotan, että Allah antaisi baraka meidän elämää ja Allah hyväksy meidän tekoa. Jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum. هذا وصلوا وسلموا على حبيب المصطفى فقد أمركم الله بذلك فقال يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى خلفائه الراشدين وأزواجه وأهل بيته وعامة أصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين اللهم إنا نسألك بأسمائك الحسنى أن تغفر لنا ما مضى وأصلح لنا ما بقي ولا تجعلنا من الغافلين اللهم يا ذا الجلال والإكرام يا واسع الفضل والإنعام نسألك اللهم أن تجعلنا من أهل المساجد وعمائها وأعنا على الإنفاق في سبيلك يا أرحم الراحمين ربنا تقبل منا إنك أنت التواب الرحيم اللهم اغفر لنا ولوالدينا وللمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين وألف بين قلوب المسلمين ووحد صفوفهم واجمع كلمتهم على الحق يا رب العالمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.